Näen talon punaisen, lumipenkat kauniin valkoiset, nosti poika raudat ruosteiset, kilpailuihin tähdäten. Elämäni kilpailut maailmalle vieneet on, kultaa sekä kunniaa, mukaani ne sieltä sain. Seuraavaksi nostovuoron tulossa Kari Tarkionen, valmistautuu Laine. Ensimmäinen tankoni oli rautakanki, millä nostin. Ja sitten sen jälkeen, kun voimat varttu, niin sitten tuli niittokoneen pyörät. Niitä oli vähän rouheampi malli. Ensimmäinen, missä oli 50 milliä kanttiinsa neliöakseli, joka oli aika inhottava nostettava rinnalle, että solisluun päät oli mustelmilla. Ja no sitten toinen niittokoneen pyöräakselisto oli pyöreä. Ja nämä kummatkin minä sain naapurin mieheltä, jolla oli maatilaa. Ja sitten talvella reenaaminen onnistui siinä kotipihalla. Metriset lumihanget oli ympärillä ja siellä töppöset jalassa, karvahattu korvilla ja paksut rukkaset kädessä nostin ja reenasin siellä. Ja kesäaika oli aina miellyttävämpi, kun oli lämmintä sillä tavalla. Ja no sitten vuonna 1958 tämä mulla alkoi nämä reenaushommat, kun läksin Peiposjärven, eli entisen Maaveden kylän Peiposjärven koululle, mikä tänä päivänä on niin nimeltään. Ja siellä sitten 5-60-luvun vaihteessa tuli sinne ihan levytangot ja siellä kerhohuoneessa opettajatoimesta niin rakentivat semmoisen painonnostolavan ja siellä nyt kävi kyläläiset treenaamassa. Lähinnä talviaikana reenattiin sisätiloissa ja Rautakorven Esko oli opettajana erittäin ansiollinen urheiluihminen ja opettajana erittäin mukava ja sillä tavalla, että se antoi mahdollisuuden siihen ja sitten kesäaikana siinä kentällä oli lentopalloa, jalkapalloa, kesäurheilulajeja reenattiin, juostiin 100 metriä, 60 metriä, 1000 metriä ja sitten keväällä aina äitienpäivän aikaan niin siellä Ristarumäellä oli niin siellä kankaalla semmoinen lenkki, niin siinä alkoi maastojuoksukilpailut, että toimintaa kyllä oli ihan joka lähtöön ja siellä sitten niillä levytankojen kanssa reenattiin ja mulla oli sitten semmoinen pienempi vesijohtoputkesta tehty tanko ja siihen sitten painolevyjä ja sitä tehtiin kesällä iltaisin siellä ja viikonloppuisin ja siellä oli sitten lähinnä omalla kotikylällä, niin voimahan oli semmoinen elementti, mitä niin ihmiset arvosti ja tietysti kun maatöitä tekivät ja metsähommia, niin voimaa tarvittiin. No 13-vuotiaana olin Kiskiunton kanssa, sitten olin metsätyöhommissa. No siellä ropsia tehtiin, halkoja ja tukkeja ja niitä väätettiin hevosella sitten kylätien varten. No sehän antoi voimaa siltä osin ja sitten 15-vuotiaana poikana olin maitoautossa apumiehenä. No siellä pönttöjen kanssa kun telus, niin voimat kasvoi. Ensimmäisen penkkipunneruspenkin minä tein lankuista ja laudoista ja naulalla vetelin kiinni, mutta siinä oli vaan sellainen
että välillä kun isommat raavat, no 80 kiloa mä muistelen, että mä työnsin penkistä, niin pelotti, että milloinka siellä ne 5-6 tuuman naulat on tuolla keuhkoissa asti, että ne särkyy koko penkki nostaja alle. Ensimmäiset kilpailuthan minä kävin 6.11.66, silloin 15-vuotiaana poikana ja siihen aikaan niin oli niin se punnerrus, tempaus ja työntö. Silloin punnersin 55 kiloa, tempasin 55 kiloa ja työnsin 80 kiloa ja minulla oli tarkoitus, että minä vedän painooni 56 kilon sarjaa, mutta vaakat oli sitä luokkaa, että ne ei näyttänyt totta. Ja mulla oli sitten oma paino 56 ja 300 grammaa ja nostin sitten 60 kilon sarjassa, mutta kuitenkin voitin sitten Savonpiirin mestaruuden ja Joroisten urheilutalolla oli kilpailut. Mitä enemmän oli nostajia, niin kaikilla oli erilainen tyyli. Niin mä rupesin miettimään, että millä tavalla mä saisin semmoisen järkevän tekniikan itselle ja sitten käymään niin sitä omaa tekniikkaa läpi. Ja sitten sitten mä tein niitä nostajaprofiileja pahvista ja siihen rakensi sitten käsivarret, kyynärvarret, ranteet ja ne niittien kanssa laitoin paikalle. Sitten lonkkanivelen kohdalle niitit ja reislihas ja sitten polven ja nilkan kohdalle. Tein semmoisen nostajaprofiilin ja sitten niihin käsiin minä laitoin lyijykynän ja teippasin sen sitten tietysti pöytälevyyn kiinni, että se kesti paikalla. Ja mä hivutin sitä kannikoiden alapuolelta, että reiskulma lähti nousemaan ylöspäin ja selkä kesti samassa vaaterissa määrätyssä vinossa asennossa. Ja siitä, että mistä kohti minä lähden vetämään sen painon sitten rinnalle ja saan sen tekniikan ja sillä tavalla mä sitä harjoittelin sitten sen tekniikkahomman. Sitten kun tämä nostajaprofiili oli ja sillä mä katsoin sitä nostolinjaa, no sitten piti ottaa kevyt tanko ja rautakanki, jolla mä mallasin sitä saatuvaa tekniikkaa ja ajatusta siihen omiin nostoihin. Ja sitten tietysti ylöstyöntö, kun lähdettiin saksaamalla tekemään ylöstyöntöä, niin sitä sitten taas piti reenata ja ottaa oppia toisiltakin. Ja sitten tietysti hyvä oli se, että mä nuorena miehen alakunnan niin painonnostoleirillä olin 2 kertaa sillä tavalla, että siellä oli sitten liittovalmentajat ja sitten tämmöistä psykologihommaa oli ja kaikkea rentoutusta ynnä muuta. Ja sitten näitä ohjelmia sai sieltäkin, että millä tavalla reenata ja sitten oli tätä ruokavaliohommaa ja sillä tavalla, mutta ruokavaliossa niin mä oon hoitanut omaa tekniikkaa, että karjalanpaistia ja riittävästi perunaa, niin niillä on mies kestänä tiellä ja siihen vielä säveltänyt ruisleipää ja piimää juomaksi, niin se on ollut aika hyvä ja se on antanut iskuva sitten tähän työntekoon kaikkeen ja sitten reenaamiseen. 7 eri painonnostopaikkaa ollaan talkoilla tehty. Liikuntatoimen kanssa, päälliköiden kanssa on neuvoteltu, keskusteltu. Neuvottelutulos on ollut aina hyvä. Aina.
tein sitä analyysiä siitä tekniikkahommasta, niin mulla oli sitten millimetripaperit hommattiin ja velipoika piti kirjanpitoa ja aina eri väreillä oli rinnallevedot, jalkakyykyt, maastavedot ja käsiharjoitteet ja tempaukset ja nämä. Ja sitten siinä oli 365 päivää niin kuin vuoden salto ja sitten oli tonnimäärät ja niinä päivinä, milloin minä reenasin, niin siihen eri väreillä laitettiin, jos vaikka 10 000 kiloa tuli jalkakyykkyvä, niin sillä toistomäärällä mä jain aina sitten sen tonnimäärän, niin mä sain keskipainon. Ja ne keskipainot minä ruksasin kaikissa näissä tekemisissäni, harjoitteissani ja vedin sitten siitä keskipisteruksista aina viivan. Ja sitten kun se lähti se viiva vaimeesti nousemaan yläviistoon, sitä meni semmoinen 2-3 viikkoa, sitten tuli toppi. Kun keskipaino rupesi suurenemaan, niin silloin reenausmäärä suurentui ja siinä tuli ylikunto. Yksi oire oli, että kun lepopulssi rupesi nousemaan aamuin, illoin, niin toinen vaihe tuli sitten, että rupesi yöllä olemaan hyvin semmoisia pahoja unia näki ja jollakin tavalla heräili vähän väliä ja muuta. Ja siitä sitten mentiin taas ihan alas putosi se, että sitten meni se reenaus 6-70% ja semmoisilla painolla. Ja mä rupesin sitten seuraamaan sitä, kun mulla aina tuli niitä ennätyksiä, niin mä rupesin laskemaan niitä päivien väliä. Se oli varmaan 23-24 päivää hyvästä reenistä, hyvää reeniä sen väliin. Hyvä reeni, kun tulee, se kestää 4, 5, 6 päivää ja sitten se taas putoo alas. Ja siinä mä sitten hokasin, että ihmisellä on joku luonnonkierto, niin kuin tässä reenaushommassakin. Ja tänä päivänä puhutaan biorytmistä, mutta mä tiesin sen, että ihmisellä on kierto niin silloin 60-luvulla. Mä en ollut ihan vielä 16 ikävuotta, niin mä nostin 100 kiloa rinnalle ja sitten suorille käsille. Ja minä muistan, kun kiskiunto tuli kylätiellä vastaan, kun minä olin juoksamassa juoksulenkillä ja se hevosella tuli vastaan ja mulle sanoi sitten, että nyt saat tällä kylätiellä kävellä rintarottingilla, kun nostit 100 kiloa ja no sehän oli hieno tunne. Pinnalla olevia nostajia käytettiin sitten esikuvina ja kun aina painittiin ja nyrkkeiltiin, valitusta tuli, mutta kun rautoja nostaa, niin kylmärauta ei valita. Ammattikoulun kun kävin ja Sorsakoskelle sitten työhommiin, no siellä reenattiin ja siellä oli työväen talo oli, no olosuhteet ei ollut ihan ne kaikista mukavimmat. 17 astetta oli pakkasta siellä luokkahuoneessa, missä reenattiin ja lakattu lattia oli, niin siihen jos ei tosi kovin paljon hikivedet kyllä valunut, mutta ne piti aina lämpöisellä kuumassa veessä kastellulla rätillä piti ne jäät sulatella pois, että pystyi nostamaan ja että ei tullut saksaustilanteessa suoraan rautojen kanssa mennyt ihan spagaattiasentoon ja työhomma oli raskasta metallihommaa ja siellä oli kanssa paikallisia, jotka halusi rautaa nostaa ja vääntää ja sillä tavalla sitten kesällä siellä reenattiin, siellä semmoinen Liisalan harju oli, siellä oli semmoinen
rakennus, missä nostettiin sitten, mutta siellä oli vähän vanhemmat ja riskimät kaverit, niin ne oli rautoja puotellut ylhäältä, niin ne lattialaudat oli järjestään poikki ja sillä tavalla, mutta reenaus kävi kuitenkin. No sitten sillä tavalla oli, kun mä olin siellä Sorsokosken Hackmanin tehtaalla vajaa 2 vuotta, siinä ajassa mä kävin armeijan ja armeijan jälkeen olin vielä siellä pari kuukautta ja sitten pääsin rautateille 72 silloin maaliskuun alkupäivinä ja silloin rautateillä oli rautatiemestaruus, voimailu oli kovassa iskussa, sitten oli paini, nyrkkely ja sitten muutkin lajit, mutta painonnosto oli sillä tavalla, että se oli niin kuin semmoinen pop-laji. Ja silloin 72 vuonna minä nostin ensimmäisen Suomen mestaruus pronssimitalin alle 21-vuotiaiden sarjassa. Mulla oli vähän epäonnea, oli 95 kiloa minä tempasin ja 130 kiloa työnsin ja sillä sain sen pronssimitalin sitten uitettua ja no sehän antoi lisää puhtia omalla tavallaan tähän urheiluun ja sitten meillä oli Vuokatissa oli rautatieurheilu eli VRU. Valtion rautatieurheilu, siellä oli semmoinen lomaviettopaikka ja me painonnostajat saatiin viikon valmennusleiri oli ja se on lähellä sitä Vuokatin urheiluopistoa ja siellä aamupäivällä tehtiin sitten vähän työhommia ja iltapäivä oli sitten meillä reenaamista ja saatiin valmentautua ja siellä oli terveystarkastuksia ja valtio maksoi sitten viikon ajalta täyden palkan, että se oli palkallinen ja siitä sitten mentiin esimerkiksi 76 vuonna Usikin Euroopan mestaruuskilpailut oli taas oli silloin Neuvostoliitto, Prestin kaupunki, mikä tällä hetkellä on Valko-Venäjän siinä lähellä Puolan rajaa. Se Prestin kaupunki oli, missä oli ne kilpailut. Ja siellä mä nostin sitten, että olin viides olin niissä, siellä oli olympiavoittajia niin Neuvostoliiton joukkueessa kuin Iranin joukkueessa, esimerkiksi Muhammad Nasiri, joka nosti silloin olympialaisissa sitten niin pronssimitalin vielä ja nekin oli niin kuin kaikki nimenomaan rautatieläisiä, mutta mun tietojen tai mitä minä sain tietoja, niin tämä Muhammad Nasiri oli omalla tavallaan öljyseikki. Kai se antoi sitten öljyvää rautatievaunuihin sitten Iranissa. Rautatien mestaruuskilpailu ja 12 kilpailua minä kävin. 2 kertaa voitin kultaa, mutta sitten on 9 hopeamitalia ja 1 pronssi. Niin lehti kirjoitti, että Tarkiainen Kari ikuinen 2. Noin 20 vuotta minä olin rautateillä. Sitten läksin vankilahommaan. Naarajärven vankilalle. Se oli varavankila siihen aikaan. Tänä päivänä se on Naarajärven vankila. Siellä oli sitten työjohtajana, oli metallihallissa ja se oli niin kuin ihmistuntemuksessa ja siinä kun työnjohtajana olin työn teettämisessä vangeilla, niin se oli niin kuin korkeakoulukoulutus, että oppi tuntemaan ihmiset ja ihmisten aivoitukset, ihmismielen ja millä tavalla pitää niin kuin käyttäytyä ja olla. Perhe-elämä ja
lasten harrastukset ja kaikki piti niin kuin järjestää sillä tavalla, että kaikki meni sitten nappiin ja lapset pääsi harrastamaan ja sitten pojat ja sitten lasten lapset on urheilevia. Ja Kari Tarkiainen, kolmas tempaus, tangon paino 60 kiloa. Ei se mene, 58 kiloa oli riittävä paino tänään Kari Tarkiaiselle. Vaikka tekniikka olisi 100%, niin aina on mahdollisuus, että tulee epäonne, koska painonnostossakin tekniikka näyttelee suurta osaa. Ja se, että jokainen osa-alue, mikä pitäisi niin kuin mennä nappiin, niin se loppusuoritus on silloin hyvä, mutta jos ei joku vetoalue ei mene teknillisesti oikein, niin se paino voi mennä ylitse taikka sitten jäädä eteen. Ja aina on mahdollisuus epäonne ja sitten voi tulla semmoinenkin, niin kuin itselleni on käynyt, että mulla 155 kiloa oli paino ja mä saksasin ylös sen, niin siinä tuli harakiri, tuli saksissa ja mä menin ihmeelliseen asentoon, heitti yläropan ja mulle tuli pelkotilaa siitä ja mä en niin päässyt oikein mennyt päästä ollenkaan pois. Ja mä sitten kerran, kun oli työterveyslääkärillä, oli tarkastuksia, niin mä lääkärille mainitsin siitä, että kun tämmöinen on, että siitä ei meinaa millään tavalla, niin hän suositteli vaan, että viime tipassa tai sitten pitäisi käydä psykologilla tai jonkun ja haastella ja keskustella siitä asiasta, että se lähtisi niin kuin omalla tavallaan tuolta korvien välistä pois. Mutta se on aina pelko, että jos putoo raudat niskaan tai päähän tai jotain, niin kyllä siinä aina on se vaaran mahdollisuus. Mutta siinä vaan pitää, jos painot lähtee ylittekin menemään, niin ne on annettava vaan päästettävä kädet irti, että antaa mennä vaan. Ja eteen jos menee, niin ei muuta kuin hyppää alta pois ja puottaa lattiaa. Tämähän urheiluhan on semmoinen niin kuin omalla tavallaan semmoinen niin kuin pikkuperhe, että kun reenataan ja on tuttuja kavereita, joihin kanssa reenataan ja sitten kilpaillaan ja touhutaan ulkomailla ja kotomaassa ja omalla paikkakunnalla. Se on semmoinen oma yhteisö. Ulkomailla on kavereita, joihin kanssa on kiva tavata ja kaikilla on jokin vaiva. Kun kymmeniä vuosia samoja kavereita on, mutta paljon on pudonnut remmistä pois. Mutta kun siellä rupeaa olemaan 86-vuotiasta ja parhaillaan oli 90-vuotiaskin kaveri oli nostamassa, niin kyllä pitää hattu vaan nostaa. Että vielä taipuu tangon alle ja on sitä motivaatiota ja aina kun niiltä nostajilta, niin kuin mulla itsekin, jos joku kysyy, että miten jaksat ja jaksat vielä reenata, niin mä oon aina sanonut niin kuin moni muukin, että raudan puute on vielä veressä. Se pitää ottaa käsien kautta tangosta ja painolevyistä sitten ja se on se semmoinen yksi suola tässä hommassa. Mulle aina on ollut tärkeää se, että pääset sarjaan, painoluokka on kohdallaan.
sitten saat 3 onnistunutta tempausta, 3 onnistunutta työntöä ja sitten vielä ne on jo hyviä asioita. No sitten kun teet tuloksen, oot tyytyväinen tulokseen ja sijoitus on sitten se, mikä ruunaa koko tämän session. Sitten sarjan 81 kiloisten vuoro. Kari Tarkkiainen Pieksämäen Voimailijat ensimmäinen työntötangon paino 68 kiloa. Kyllä menee Karilla. Upeat nostot tänään. Jyväskylän yliopistolta tuli kutsu testeihin, mitkä koski painonnostajia, jotka on 10 vuosia reenanneet nuoresta saakka ja kilpaileet. Siellä käytiin sitten niin kaikki verenkierrot ja sitten sydämen toiminnat, keuhkot ja sitten määrättyjä nopeusharjoitteita painojen kanssa ja sitten semmoista hyppyharjoituksia näitä ja sitten luusto käytiin lävitte kuvattiin koko keho, luustorakenne ja tämmöiset ja lääkäri oli siinä ja se sitten kertoili, että teillä on betoniin valettu, niin kova luusto. Ja se sanoi, että tämä painonnosto, nämä hypyt ja hyppelyt ja kaikki, ne on sitä luukertymää tehnyt ja tiheyttä. Ja teillä on ihan nuoren ihmisen valtimoverenkierto ja sillä tavalla. Ja mä kyllä tunnen, että voimailu kaikella tavalla ja siihen on nyt ollut pyöräilyvä, hiihtoa, aerobista, juoksua, kaikkia hyppyjä ja kaikkea mahdollista, mitä nyt voi ollakin ynnä muuta, niin nämä kaikki on rakentanut tähän sen peruskunnon, mutta voimailu ja painonnosto, olen tehnyt voimanostoakin ja käynyt kilpailuja, mutta painonnosto on ollut se laji, mikä minulle on ollut se ykköslaji. Koska siinä mä tiedän nuoruudessani, että oli tosi kovia voimaltaan olevia samassa sarjassa kuin minä, mutta kun ne olivat kankeimpia kuin minä, niin mä monta kertaa nuorena poikana voitin heidät kilpailussa, kun mulla oli tietysti voimaa, oli siihen roppaan nähe ja sitten oli nopeutta. Ja sitten tietysti kauhea oli se itsetunto, että piti vääntää ja kääntää, että ei voinut periksikään antaa. Vähän silleen lonksas lähti sille. Joo. Se tekee se on siellä semmoinen lonkse. Selkä reentänyt. CrossFit-reenauksen myötä on tullut paljon nostajia, että naisväki on aika paljon mukana, että minusta tämä lajina sopii naisillekin erittäin hyvin ja kaiken ikäisille, niin nuorille kuin veteraaneille, mutta tämä on vaan se lajina on se, että pitää omalla tavallaan, kun siinä on vaikeuksia reenata, ja tulee semmoista, on kipuva ja välillä on parempiakin päiviä, mutta se, että pitää olla vähän kärmekeittoa syönyt, että pystyy tätä reenausta hoitamaan ja tekemään. Tuleeko tästä mitään kipua? Ei. Tämä on aika napaakka sulle täällä. Siellä se lonksahti. Kun peruskuntoa reenataan, niin paikathan on vähän juntturissa, että siinä tarvitaan fysioterapeuttia ja hierontaa ja omaehtoista venyttelyä ja kaikkea tämmöistä, että saa paikat irti, mutta kyllä se on sillä tavalla, että siitä se kaikki koostuu sitten. Nostetaanpas toinen jalka. Puhutaanko minä toisen? Ei. Valmennustoiminta ja valmentautuminenhan on tänä päivänä
erilaisissa kuosissa, että niin kuin tänä päivänä on avuliaita valmentajia, mennään yli rajojen, opastetaan ja neuvotaan, mikä on tärkeää. Silloin kun näkee, että joku urheilee ja tekee jotain, niin kuin esimerkiksi voimaharjoitteita, niin kyllä siinä hyvä on rohkaista ja sanoa kaverille, että tässä on nyt pikkuinen virhe, että pitää niin kuin nostaa sillä ja sillä tavalla, että ei tulisi loukkaantumisia ja ennen kaikkea, että kun nuoresta lähdetään liikkeelle, niin tekniikka on se ja se tekniikka pitää harjan varrella käydä läpi ja sitten paljon toistoja ja pienillä painoilla, teknillisiä nostoja ja sillä toistomäärällä ja sillä hiotaan sitä tekniikkaa. Ja lähinnä sitten sopivilla raudoilla. Pitää niitä suuriakin rautoja kokeilla ja tehdä niitä ennätyksiä, että tietää, että nyt mennään niin kuin eteenpäin. Ihmisiä on eri mittasuhteilla, on raajat eri mittaisia ja sillä tavalla, mutta se pitää se tekniikka soveltaa siihen ja se on lähinnä tärkeä se, että kun mä oon aina kaikille sanonut, että siitä ei pidä loukkaantua, että mä oon kyllä hyvin herkkä sanomaan, että nyt ei ole ihan putkessa tuo homma, että tehdään toisin. Että siinä, ja sen minä haluan, että se tekniikka on niin kuin sanotaan, se menee sillä, että se menisi kohtuullisesti oikeaoppisesti, silloin siinä tulee se taiteellinen näkymä silmään ja katsojalle. Ja sitten sille itse urheilijalle ja nostajalle tulee tunne, että tämähän meni hyvästi. Ja se on se tärkeä asia. Ja kyllä niin kuin tuolta on tullut vähän tuolta lentopallopuoleltakin ja sitten yleisurheilupuolelta ja luistelupuoleltakin, niin tullut vähän niin kuin Keski-Euroopan suunnaltakin kiitosta, kun siellä on suomalaisia urheilijoita ollut, että kuka on niin kuin ohjeistana ja antanut ohjeita tähän tekniikkaan, esimerkiksi rinnalle vetoja ja näihin. Että kyllä ne on niin kuin omalla tavallaan niin tuotu julki, että kuka se Pieksämäellä on antanut niitä ohjeita ja neuvoja. Ja se on hyvää palautetta. Sehän se kannustaa tekemään sitä ja sitten haluaa, että se urheilija menee aina eteenpäin. Että ei tarvitsisi hakata päätä seinää. Minä paljon luonnossa liikun, käyn pohjoisissa, kalastelen näillä kotivesillä ja pohjoiseen, kun menee paksuja isoja honkapuita, niitä on mukava niin vähän ottaa kädet pyörittää ympärille ja sillä tavalla. Ja ne niin omalla tavallaan putsaa korvien väliä ja sillä tavalla ja eläimiä näkee. Sitten nuorempana oli monta kertaa sillä, että kun lenkillä kävi, niin pururadalla ei nähnyt oikeastaan, kun eteensä kahtoi, niin kengän jäljet. Nyt kun menee pururadalle, niin näkee lintuja ja kaikkea metsän eläintä siellä. Ja tuo ruskosuohaukka on esimerkiksi Uhonmäellä, jonka mä aina tapaan siellä. Nyt on aikaa katsella ympärilleen, mutta pitää niitä vetojakin vetää, mutta se ei ole niin kauhean raakaa vääntämistä sitten siellä pururadalla meneminen. Että pitää luonnosta ammentaa kaikki mahdollinen. Välillä heittää metsämansikoita, mustikoita suuhun ja jatkaa matkaa ja se on elämää. Ja sitten Kari Tarkiainen, toinen työntötangon paino 71 kiloa. Voimahan tarvitaan, mutta siinä se voima pitää olla nopeata voimaa. Se kun lähtee hyvin se onnistuneesti se lajisuoritus, vaikka on painavat isot raudat, niin se näyttää, että ne on niin kuin nostajan käsissä pumpulia. Se on niin kuin tosiaan taidemaalari maalaustaulu. Ja nosto onnistuu.
Suomen mestaruusmitali ja mulla nyt on 3 vitosista sitten tänne saakka, niin 24 mulla on kaiken kaikkiaan. Ja no sitten on maailmanmestaruuden nostin 2018 Barcelonassa ja hopeita ja pronssia maailmanmestaruuskilpailusta on 4 kappaletta ja sitten EM-mitaleita on 5 kappaletta ja sitten maailmankisojen pronssimitali. Kun maailmankisat, ne on eri järjestön alla ja ne on vähän niin kuin veteraanien olympialaiset. Euroopan mestaruus olisi kyllä semmoinen, mikä ruunaisi ja mitkä mulla jäi niin kuin ennätykset jäi niin 115 kiloa minä tempasin. Mulla oli 78-80 kiloa oma paino ja työnsin 152,5 kiloa suorille käsille. Takakyykkyennätys 275, 300 kiloa semmoisen 40-senttisen jakkaran päälle ja 201 kiloa etukyykyssä ennätys, jossa sitten mulla tietysti 15-vuotiaana hommattu vyö katkesi ja se aiheutti pallea tyrää, eli repesi vatsa auki ja siitä on vieläkin sillä tavalla, että jos paija ottaa pois päältä ja yrittää vatsalihaksia näyttää, niin siellä on niin kuin teemakkarapötky tuossa keskellä. Että semmoisia muistoja näistä kovista nostoista, mutta siitä huolimatta on jäänyt semmoinen tunne, että ihminen loppujen lopuksi on aikamoinen kone, kun sitä rimmataan oikealla tavalla ja terveellä tavalla. Kari Tarkiainen, 3. ja viimeinen työntö, tangon paino 73 kiloa. Vau, komea tulosta tekee Kari Tarkiainen Pieksämäeltä. Kyllä onnistunut yhteistulos tänään 131 kiloa ja sillä kuitataan itselleen sitten tuo Suomen mestaruus Masters SM-kilpailuista. Tässä on minun ekat rikot. Nämä ei ole perinteiset painonnostorikot, kun ei painonnostorikoita ei saanut, niin sain painirikon ja näillä kävi eka kilpailut. Ja nämä on vielä ihan vähän nuoremmallekaan, mutta ei enää mene meikäläisen jalkaa, että silloin painoin 56 kiloa ja näillä minä nostin 6-7 saakka, jopa taisin 75 painoluokan kilpailujakin käydä ja tässä oli ne ekat hyvin historialliset mukana on kulkenut. Ja tässä sitten on näillä rikoilla mä nostin kovimmat raudat nostin silloin. Näissä oli jo vähän niin kuin eri mallinen ja sitten tietysti oli jo ommeltuna rekvisiittaa, että tanko on tuohon ommeltuna tuohon etumukseen, että se oli vähän rekvisiittaa ja kovimmat raudat tällä rikolla nostin silloin vanhempana, nuorena nostin näillä rikoilla ja sitten nämä Karhun painonnostokengät on pohjat kulunut aika tavalla, että saksia on vedettynä. Sieltä on muutama milli lähtenyt pohjaa pois ja nämä oli ne, mitkä kantoi kovin rautoihin. Ja kestivätten sai ja on tosi kunnon nahkasta tehty. Karhulle karhut, se on parasta.